Tervehdys Snuppa täällä taas tänään pelataan. Mikä vittu. Ei vitsi, tän pelin nimi oli. VC jengi Finnish VC. No niin. Tässä tämmönen äijä. Tämmönen kilikoli. Tässä tämmönen krokotiili. Ei mitään heikkoa. Lähdetään vähän siikailemaan. Ai nyt meikä näyttää vittu semmonen Simpsonille. Ei se mitään. Lähdetäänpä vähän jutulla. En kyllä osaa mennä. No niin, tulihan se sieltä. Joo. Onks sulla mitään sanottavaa? Nyt saat sanoa. Oi. Et sinä? Onks sulla mitään? Ei mulla ole mitään sanottavaa. Meikä lähtee kattelemaan vähän porukkaa ja katsotaan. Joo. Joo, nähdään tässä jossain sitten, okei. Ilta. Haluatko sanoa mun YouTube-videolle jotain? Mitä? Haluatko puhua tässä mun katsojat, haluatko puhua niille? Meikällä on YouTube-video menossa. No niin, anti koulua vaan. No niin. Mä haluan sanoa, että älkää kosketo vakaviin ja isoihin ja vahvoihin steroideihin tai sitten huumeisiin, koska joo, se ei kannata. Mä oon nyt ihan hirveässä takakenossa ja mulla on jalkakin mennyt poikki. Tai siis lähtenyt puolet jalasta, niin älkää käyttäkö. Joo, ei se kannata. Itse asiassa kannattaa mieluummin käyttää nikotiinia. Voi harrekud. Ei ehkä enää. Täällä on tällaista ideittiä menossa, mutta ei se mitään, jatkakaa. En mä tiiä, meikä nyt päätti vetästä taas vähän Robloxia tähän väliin, et en mä tiiä, se kuvaan. Aattelin vähän nyt pelailla taas, että ei se mitään. Joo. Katsotaas, tuonne ei auta mennä, siellä on liian kova huuto. Tulee bändit vielä peliin ja YouTubeen. Käympä vähän vilikuilemassa ja kuikuilemassa. Olisiko jossain ketään? Tuolla olisi joitain tuolla kaukana, mutta en mä jaksa mennä sinne, niin mä nyt kokkaa. Täällä ei oo ketään. No, kato, tämä mies tuli paikan päälle. Terve. No terve! Tuo on mahtava intro. En oo ikinä vaihtamassa enää tosta. Ei kannata. Ei. Päästy nyt YouTube-videolle. Onnea. Yes. 28 seuraajaa näkee sut. On kyllä paljon. On. Käytäs nää. Hyppää kyyti. Nyt pääsit tän YouTube-videolle, mitä mieltä? Niin, mutta onko tuo palssi? Oot YouTube-videolla nyt kaikki, tai mitä mieltä ottaa tästä näin? Se lähti, se ei ehkä halunnut. Et sinä? MP? Hei, mitä nyt? Ei halunnut. Hyppää kyyti. Mäkä istahtaa kyytille, että Mä viedä tänne näin. Jutulle. Miten tästä hypätä pois? Noniin. Iltaa. No vittu. Jos sä menet ettiin poliisiauto PI 520 muistaakseni. Joo, äläkää menee mainokset. Ei auta. Männöö mainokset. En mä tiiä. Tämmönen hassuttelua. Joo. Mä pitää katsoa ylöspäin, täällä on vähän... Ei kai tässä. Kurjuutta kummempaa. Tää oli nyt tämmönen vähän lyhyempi klippet. Oota. Se on moro!